Siunatut pyhät, tämä on Herran sanoma Kristuksen seurakunnalle, jonka profeetta Dr. Ovuor toi Jeesus on Herra radion kautta 25. tammikuuta vuonna 2019. Ja tämä on tuon sanoman suomennos. Ja kannattaa myös ottaa Raamatut esille, sillä tulemme käymään läpi monia sananpaikkoja. Olemme nähneet, kuinka Herra puhuu seurakunnalle hyvin selkeästi iankaikkisuudesta. Älkää menettäkö fokustanne. Hän itse asiassa vetää ihmissydämet iankaikkisuuteen. Ja hän osoittaa meille tämän maailman turhuuden. Hän pudottaa sen pois. Ja hän sanoo, että tämä maailma on turhuutta. Älä investoi siihen. Et voi investoida tähän maailmaan. Ja hän sanoi, että oli liikehdintä, oli tarve ja oli liikehdintä tuoda uusi henkäys seurakuntaan. Ja kun tämä tarve manifestoitui, kun tämä hetki koitti, se tarkoittaa myös, että se profetaalinen aikajana täyttyi. Sen aika tuli. Joten Jumala puhui. Hän sanoi, että nyt on sisäänpääsyn aika. Minun täytyy mennä heidän luokseen, ettei olisi liian myöhäistä, ennen kuin on liian myöhäistä. Ja Herra sanoi, että hän päätti tuoda tämän vierailun maailmaan. Oli tiettyjä standardeja, mittapuita, joita asetettiin, jotka asetettiin Jumalan valtaistuimella. Tiettyjä mittapuita, standardeja asetettiin. Ja hän sanoi, että se syy, miksi tulemme, on se, että synnistä ei puhuta saarnastuolissa. Kristittyjen elämässä olevasta synnistä ei puhuta ja siitä ei puhutella, joten tämä on tullut puhuttelemaan ja puhumaan synnistä seurakunnassa, synnistä yhteisöissä ja seurakunnissa. Ja tuolla ulkona on seurakuntia, mutta ne eivät ole vaikuttaneet yhteisöihin, niillä ei ole ollut mitään vaikutusta, joten nyt me tarvitsemme seurakunnan, joka tulee yhteisön keskelle. Ja kun seurakunta alkaa levittämään vanhurskautta ja ylistämään ja palvomaan, niin katsokaa, yhteisö tulee muuttumaan. Jopa yhteisöjen tarve on muuttua. Te olette maailman suola ja suola on ruuan maku. Ilman suolaa ei ole makua, se on mautonta. Joten suola on se maku ruualle. Joten kun hän sanoi, että te olette maailman suola, se tarkoittaa sitä, että maailma ilman seurakuntaa, jolla on vaikutusta, ilman suolaa, se on mauton. Sen kohtalo on nolla. Se ei ole mitään. Mutta nyt, maailman suola, se tarkoittaa, että kun palvotte vanhurskaudessa, se vaikuttaa koko yhteisöön. Se muuttaa yhteisöjä. Joten niin kauan kuin tätä ei ole, niin sille on tarve tulla. On tarve herätykselle. On tarve rakentaa seurakunta, uusi seurakunta, ja nostaa Herran alttari, ja puhua synnistä, puhua vanhurskaudesta, ja puhua pyhyydestä, ja uskosta, ja puhua parannuksen teosta, ja kristittyjen pyhityksestä, jonka tulisi olla meneillään. Ja minä sanoin, minun tehtäväni tässä paikassa tänään, tuoda tällainen katselmus, kalibrointi, herätyksen mittaaminen, jotta siitä saakka, kun asetimme tällaisen objektin ja mittapuut tälle matkalle, niin nyt voimme tarkastella sitä, että kuinka paljon olemme saavuttaneet. Ette sano, että antakaa minulle 100%, vaan että meidän täytyy näyttää, että edistymme. Ja näette, että nyt ihmiset on herkkiä ja sensitiivisiä, jopa naisten pukeutumistyyli on muuttunut. Nyt naiset kantavat itseään kunnialla, kunniallisesti, arvokkaasti. Nyt he ovat arvokkaasti kansakunnassa. Nyt saarnataan vanhurskautta alttarilla ja parannuksen tekoa ja synnistä nuhdellaan. Tämä on voimallista. Nyt nähdä sen efekti, sen vaikutus. Ja täten tiedätte, että se syy, miksi Jeesus loi seurakunnan, oli yhdistää ja siirtää ihminen ikuisuuteen. Silloin tiedätte myös, että nämä ihmiset menevät taivaaseen. Tämä on itsestään selvää, tämä on se fyysinen manifestaatio, jonka näet, ilman edes olematta yhteydessä heidän kanssaan. Katsot vain heitä ja sanot, että vau, se miten he kantavat itseään,
Näyttää siltä, että he ovat vakavissaan, tosissaan. He ovat matkalla ikuisuuteen. Kyllä. Halleluja. Joten tämä on se, mistä aloitimme. Ja myöhemmin sitten puhuin teille elämän turhuudesta tässä maailmassa. Kuinka turhaa, katoavaista, väliaikaista elämä tässä maailmassa on. Luen toisen sananpaikan siitä, kuinka elämä on kuin tuuli tai kuin savu. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 3 ja 19 hän sanoo. Ja hän sanoo, otsasi hiessä sinun pitää syömän leipäsi, kunnes tulet maaksi jälleen, sillä siitä sinä olet otettu. Sillä maasta sinä olet, ja maaksi sinun jälleen pitää tuleman. Tarkoittain, että se on väliaikaista. Te palaatte maahan, maan tomuun. Sitten on tarve seurakunnalle, valaistuneelle seurakunnalle, jota te olette, aloittaa keskittämään hänen prioriteettinsa iankaikkisuuteen, eikö? Keskittyen ikuisuuteen. Ja on monia muita sananpaikkoja, jotka olisin halunnut antaa teille. Matteus 24, jakeet 42-51. Matteus 24, jakeet 42-51. Halleluja. Hän sanoo seuraavaa. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Mutta se tietäkää, jos perheen isäntä tietäisi, millä yövartioilla varas tulee, totta hän valvoisi, eikä sallisi talonsa murtauduttavan. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä sinä hetkenä, jona ette luule, ihmisen poika tulee. Kuka siis on se uskollinen ja ymmärtäväinen palvelija, jonka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestään, antamaan heille ruokaa ajallansa? Autua se palvelija, jonka hänen herransa tullessaan havaitsee näin tekevän. Totisesti minä sanon teille, hän asettaa hänen kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Ja voit lukea eteenpäin ja eteenpäin. Mitä Herra sanoo tässä? Hän sanoo, että kun ihminen luotiin tähän maailmaan, murehtimaan tähän maailmaan, hänelle annettiin tärkeä tehtävä. Pohjautuen siihen väliaikaisuuteen, sen väliaikaisuuteen, pohjautuen siihen, että tämä elämä on kuin savua, pohjautuen tämän elämän lyhytikäisyyteen, ihmiselle annettiin tärkein päätehtävä, kun hän tuli tähän maailmaan, kun Jumala toi hänet tähän maailmaan. Ja tämä tehtävä, hän sanoo, on seuraava. Tämä tehtävä oli se, että hän alkaisi valmistautumaan Jumalan iankaikkiseen loisteliaan kirkkaaseen valtakuntaan, joka kestää iankaikkisesta iankaikkiseen. Tämä oli ihmisen kaikista tärkein päätehtävä. Ja hän sanoo, että se on niin tärkeä tehtävä, että et voi unohtaa sitä. Et voi sanoa, että minä unohdin. Esimerkiksi annan teille tämän. Jos elät elämääsi ja sitten sairastut, olet käynyt työssä ja sitten yhtäkkiä vain sairastut, silloin muistat, että wow, totisesti tämä elämä on väliaikaista. Kun sairastut, niin sanot, että wow, voin helposti lähteä täältä. Silloin se herättää sinut siihen tosiasiaan, että tämä täällä on väliaikaista. Kukaan ei voi edes sanoa, että minä en tiennyt, ei, jopa silloin kun näet hautajaisia. Ja minä sanoin ja minä toistan sen täällä, että sen sijaan, että menet paikkaan, jossa sinulle tarjotaan fantajuomaa, oranssia väriltään, ja kakkua ja popcornia, ja juhlitte siellä synttereitä ja lyötte ylävitosia ja juotte kylmää fantaa lasista. Sen sijaan mene mieluummin hautajaisiin istumaan. Tai jos ei ole hautajaisia mihin mennä, niin mene hautausmaalle ja seuraa siellä ihmisiä, jotka pitävät hautajaisia. Ja mene sinne istumaan heidän kanssaan sisälle. Saatat oppia asian tai toisenkin koskien iankaikkisuutta. Sillä kun istut siellä hautajaisissa sen sijaan, että juhlit ja olet juhlissa, löydät ihmisiä siellä ja he ovat surullisia tällä tavoin. Ja se on kaikki todellisuutta ja he puhuvat hautaamisesta ja he puhuvat, että kuka tämä henkilö oli ja mitä hän luki ja mitä koulua hän kävi ja hän meni mihin kansakuntaan ja maahan ja opiskeli mitä ja voitti mitä. Ja sitten lopulta näet hänet laskettavan alas maan sisään ja maan tomu peittää hänet.
saatat oppia yhden tai toisenkin asian koskien ikuisuutta, alkaen valmistautumaan tuosta päivästä alkaen. Sen sijaan, että menet nauttimaan fantajuomaa, Coca-Colaa ja limua ja kakkua. Älkää tehkö noin, ymmärsittekö juuri minua? Miksi? Koska hän sanoo, että tämä elämä on niin väliaikaista, että jos on jotakin, joka saa sinut uudelleen keskittymään iankaikkisuuteen, mene sinne ja tee se. Joten Matteus 24 hän sanoo, että kun sinut luotiin, sinulle annettiin tehtävä valmistautua iankaikkisuutta varten. Älä sano minulle, että tuo on sananpaikka on vain pastoreita varten. Ei! Kaikilla teillä on kutsu, joten kuunnelkaahan tätä nyt. Se päätehtävä, joka teille annettiin, oli valmistautua iankaikkisuutta varten, mutta hän esittelee skenaarion tässä, tälle sukupolvelle, eikö? Hän sanoo, että vaikka tämä päätehtävä oli siellä, niin tämä sukupolvi on valinnut sen kevyemmän tehtävän. Vain tehdä muita asioita ja hankkia elantoa täällä. Kuitenkin on suurempi päätehtävä olemassa liittyen iankaikkisuuteen, mutta he ovat sen sijaan valinneet sen kevyemmän työn, joka on yhtä tyhjän kanssa. Etsiä ruokaa sieltä, tehdä jotain täällä, tehdä asioita tuolla. Pelkästään tämän maailman asioita. Mutta Herra sanoo, ei, on tärkeämpi tehtävä, jolla on iankaikkinen vaikutus, valmistautua iankaikkisuuteen. Ja sitten kun olet valmistanut itsesi, niin hän sanoo, että mene ja valmista myös naapurisi. Tämä on se, mitä Herra sanoo tässä. Joten tämän maailman elämän turhuus näkyy joka puolella, mitä näet maailmassa. Se on väliaikaista, katoavaa. Kaikki, mitä näet maailmassa, on lyhytikäistä, eikö? Joten meillä on niin paljon sananpaikkoja, joita voimme lukea. Esimerkiksi psalmit 103, psalmit 103 jae 15. Joten nyt meidän täytyy tarkastella yhtä asiaa. Kuinka oikein arvioimme teitä? Kuinka oikein arvioit seurakuntaa? Nyt me sanoimme, että objektiivit asetettiin, eikö? Tiettyjä päämääriä ja tavoitteita asetettiin, eikö? Jumala asetti ne taivaasta käsin, kun hän aloitti palvelustyön. Ja sanoimme, että se on ainoastaan reilua, että nyt tarkastelemme joitakin niistä, jotta voimme tehdä katselmuksen herätyksestä ja seurakunnasta. Tästä herätyksestä, kuinka paljon se on saavuttanut, eikö? Ja minä sanoin, että tämän kalibroinnin, mittaamisen tärkein asia, tämän arvioinnin, sen ratkaiseva tekijä, tärkein asia on uskova, sillä sen tarkoitus oli, että uskova menisi iankaikkisuuteen sisälle. Joten haluan, että menemme nyt läpi prosessin, jossa on paljon sananpaikkoja. Psalmit 139, jakeet 23 ja 24. Tämä on se, mistä haluan aloittaa nyt. Tutki minua, Jumala, ja tunne minun sydämeni. Koettele minua ja tunne minun ajatukseni. Ja katso, jos minun tieni on vaivaan vievä, niin johdata minut iankaikkiselle tielle. Ymmärrättekö nyt tämän perustan, jolle meidän täytyy tehdä tämä katselmus? Hän sanoo, on viisasta ja järkevää pyytää Herraa tutkimaan meitä. Se voi ainoastaan täydellistä pyhyyden, pyhien täydellistämisen. Se voi ainoastaan puhdistaa ja hioa sinua pidemmälle. Tutki minua, Herra, ja katso, jos on mitään väärää, jos minun tieni eivät ole suorat, jotta voit auttaa minua. Hän sanoi, että tämä on nyt se perusta, jolle olemme tuoneet tämän valtavan katselmuksen arvioinnin, herätyksen arvioinnin. Halleluja! Kuinka oikein arvioit sitten herätystä? Numero 1. Toinen korintolaiskirje, luku 5. Toinen korintolaiskirje, luku 5. Jae 17. Siis, jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus, se mikä on vanhaa on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Numero 1 on tämä. Hän sanoi, että jos tämä palvelustyö lanseerasi ja aloitti parannuksen teon, josta ei aiemmin puhuttu, tai lanseerasi ja puhui synnistä, josta ei aikaisemmin puhuttu, toisin sanoen se toi todellisen pelastuksen ihmisille, niin nyt, 15 vuotta myöhemmin, voimmeko pysähtyä hetkiseksi ja kysyä,
että jos joku on Kristuksessa Jeesuksessa, niin katso, hän on uusi luomus. Vanha on mennyt ja uusi on sian tullut. Joten hetkinen, kun katsot seurakuntaa ja lampaita ja pastoreita ja ihmisiä siellä, näettekö uuden luomuksen? Koska hän sanoo, sen ilmeen täytyy muuttua. Se ei voi pysyä samana. Se on muuten vakava ongelma, jos se on jäänyt ennalleen. Minä olisin vakavasti huolestunut, ja myös te olisitte. Hän sanoi, että täytyy olla kirkkaan selvä muutos. Sillä minulle on kerrottu tänään, että jos joku teistä kävelee kadulla, ja teiltä kysytään, että oletteko te niitä ihmisiä, jotka olette parannuksen teon ja pyhyyden palvelustyöstä? Kyllä, heidän täytyy tietää, sillä se mitä sisällä on, se näkyy ulospäin, ulkoisesti. Pitikö sen olla vitsi? Ei. Sen alastomuuden täytyy tulla loppuunsa täällä. Kyllä, sen alastomuuden. Sen täytyy tulla loppuunsa täällä. Toiset seurakunnat voivat jatkaa alastomuudessa, se on ok. Se on heidän valintansa. Mutta se syy, miksi tämä asetettiin, oli puhua siitä, puhutella sitä. Ja sanan täytyy tuomita se ja tuoda se loppuunsa. Joten nyt näette uuden luomuksen. Näette ihmiset, jotka eivät välitä. Ovatko he sitten lakimiehiä, opettajia, tohtoreita, lääkäreitä? Ei ole väliä. Mutta yhdellä asialla on merkitystä, ja se nousee esiin. Että Herra tulee ensin, ja siitä ei voi edes neuvotella. Heille se ei ole edes neuvoteltava asia. Siitä ei voi edes keskustella. Ei. Numero 2. Roomalaiskirje, luku 12. Oletteko nyt nähneet sen arvioinnin, josta puhumme? Nyt se on hyvin voimallista, koska on vain reilua, että teemme arviointia. Roomalaiskirje luku 12 ja 2, katsokaa mitä hän sanoo. Älkää mukautuko tämän maailman ajan mukaan, vaan muuttukaa mielenne uudistuksen kautta, tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Tarkoittain, että mitä tahansa eteesi tuleekaan, se ei voi enää ravistella sinua. Nyt sinä olet muuttunut ja keskityt iankaikkisuuteen, ikuisuuteen. Tämä on nyt tämä kaunis osa, koska tämä on nyt katselmusarviointia. Sanot, vau, nyt ymmärrän, miksi en enää tapaa kavereitani tai asiakkaitani yökerhoissa. Sillä jotkut asiakkaista sanovat, että tavataan yökerhossa yöllä ja keskustellaan siitä bisneksestä. Et enää mukaudu tämän maailman menon mukaan. Ja sanot, että jos tuo on sitä bisnestä, niin olkoot se poissa. Ulkona nyt. En tarvitse sitä. Työkuviot ja työnteko, miten tehdä bisnestä, on nyt muuttunut. Työpaikka on muuttunut ja flirttailu työpaikalla on tullut loppuunsa. Hallelujaa. Näettekö arvioinnin tapahtuvan täällä? Galattalaiskirje luku 3 jae 5. Galattalaiskirje 3 jae 5. Asiat ovat nyt muuttuneet. Minä sanon, jos katsot sitä alastomuutta seurakunnassa ulkona tuolla, ja sen takia toiset uskonnot eivät voi tulla Kristuksen tykö, ja olette nähneet, että täällä kukaan ei edes saarnaa pukeutumisesta, he vain saarnaavat Jumalan sanaa, ja ainoastaan Jumalan sana tuomitsee heidät, ja täten he muuttavat pukeutumisensa ja tiensä, ja he eivät enää tapaa asiakkaita yökerhoissa, ja he eivät enää tee tuon tapaisia bisneksejä. Se on hyvin voimallista, hyvin voimallista. Sanoin, että pysähdy hetkeseksi ja tee arviointia, onko edistystä tapahtunut. Ja jos edistymistä tapahtuu, niin jatketaan tällä matkalla. En ole vielä edes puhunut niistä ihmeistä, sillä hän sanoi, että yhdistää seurakunta, ihmiskunta taivaaseen, maailma taivaaseen. Ja te tiedätte, mitä tapahtui Menenkain kokouksessa. Itse Isä Jumala tuli ja yhdisti hänen pilvensä kokoukseen tällä tavoin. Kyllä. Ja loisti hänen kirkkauttaan aivan kuin taskulampulla. Se on hyvin voimallista. Nämä asiat ovat tapahtuneet täällä. Joten jos tämä on se tilanne, niin me seuraamme tätä tietä. Kukaan ei voi enää vetää meitä pois. Hallelujaa! Sillä joskus ne uhkat, ne saavat ihmiset tekemään kompromisseja.
Ei, mutta eikö Jehova Jumala ole Herra pitämään huolta teistä? Hallelujaa. Joten vaelletaan sitten Jehova Jumalan kanssa. Hän on Jumala. Ja kuka tahansa onkaan uhkailut teitä sanoen, että jos et palvele tällä tavoin minua ja pukeudu tällä tavoin, etkä ota tätä bisnestä vastaan, niin en tee yhteistyötä kanssasi. Ei, Jehova Jumala herätti myös heidät tänä aamuna. Kyllä, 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 hänen täytyi herättää heidät. Jos hän ei herättänyt heitä, niin he kuolivat. Joten joskus voit sanoa, että tämä on itse asiassa Jumalan luoma henkilö, joka uhkailee minua. Joten meidän täytyy vain herätä. Tämä on hyvin voimallista aikaa seurakunnassa. Jeremia 15, halleluja. Ja nyt te alatte ymmärtämään sen perustan, mille tämä lanseerattiin, mille tämä rakennettiin. Nyt ymmärrätte alusta saakka, kuinka se alkoi. Ja mitä siitä tuli, se on hyvin voimallista. Ja nyt voitte ymmärtää kaiken, mitä tapahtuu. Joten se aloitettiin ja asetettiin. Jeremia 15 ja 19 hän sanoo seuraavaa. Sen tähden näin sanoo Herra, jos sinä käännyt, niin minä sallin sinun kääntyä, ja sinä saat seisoa minun edessäni. Ja jos sinä tuot esiin jaloa, et arvotonta, niin sinä saat olla minun suunani. He kääntyvät sinun tykösi, mutta sinä et käänny heidän tykönsä. Ihmiset kääntyvät sinun puoleesi, mutta älä sinä käänny heidän mielensä mukaan. He kääntyvät sinun puoleesi, mutta sinä et käänny heidän puoleensa. Hallelujaa! Sillä seurakunta meni ulos konvertoimaan, käännyttämään maailman. Mutta tapahtuikin niin, että maailma käännytti seurakunnan. Mutta tässä täällä, kun te menitte ulos käännyttämään maailmaa, niin te pysyitte samana. Te ette kääntyneet maailman mukaan. Hallelujaa! Se on hyvin voimallista nähdä tämä. Tämä on hyvin väkevä tilanne. Nämä ovat niitä mittapuita. Tämä on se, miten teet arviointia. Ja voitte nähdä, edistyimmekö me, sillä muuten olet vain pelleillyt ympärinsä. Jos on kyse totisesta seurakunnasta, niin on parempi tehdä arviointia. Ja sitten on Jeremia 32, jakeet 38-40. Ja sitten on Hesekiel 36, jae 26, luen sen nyt. Se sanoo seuraavaa. Ja minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen minä annan teidän sisimpäänne. Minä poistan teidän ruumiistanne kivisydämen ja annan teille lihasydämen, jotta parannuksen teko voi alkaa. Kun katsotte seurakuntaa, niin näettekö, että hän on tehnyt parannuksen? Kyllä, absoluuttisesti tämä seurakunta, mutta sanon, että meidän tulisi viedä se ulos myös. Kyllä, jokainen heistä on niin nöyrä. He haluavat tehdä parannusta joka hetki. Jos he huomaavat jotakin, joka ei ole oikein, niin he haluavat tehdä parannusta. Se on todella kaunista. Näettekö parannuksen teon? Kyllä, sillä teidän seurakunnissanne, milloin tahansa Herran vierailu näytetään, niin ihmiset menevät makaamaan maahan vatsalleen ja vain tekevät parannusta. Ihan oma-aloitteisesti he vain menevät maahan tekemään parannusta ja alkavat itkemään Herralle, kun he ovat nähneet Jumalan pilven vierailun. Hän sanoo, että jos sen mission tarkoitus oli aloittaa parannuksen teko ja keskittää parannuksen teko kristityn palvonnan kokemukseen. Hän sanoi, että 15 vuotta sen jälkeen, kun katsot seurakuntaa, näettekö parannuksen teon juurtuneen syvälle heidän elämäänsä ja sulautuen heidän sydämiinsä ja elämiinsä? Se on totta, se on voimallista. Ja tämä on se, mitä kansakunnat ulkona tuolla tulisivat oppia. Tämä kopeus, ylpeys ja ylimielisyys, jota näet ulkona tuolla. He ovat niin kopeita ja ylpeitä Brasiliassa, Sveitsissä ja Suomessa, mutta Herra sanoi, että kun tämä herätys tulee, hän tulee murskaamaan ja murtamaan sen alas. Hän lyö siihen ja murtaa sen alas, joten ihmisistä tulee murtuneita ja sitten ymmärrät, että tämä kivisydän täällä on korvattu pehmeällä lihasydämellä, jotta parannuksen teko voi tulla. Hallelujaa! Jesaja 44, jae 3. Jesaja 44 jae 3 sanoo, sillä minä vuodatan vedet janoavaisen päälle ja virrat kuivan maan päälle,
minä vuodatan henkeni sinun siemenesi päälle ja siunauksen sinun vesojesi päälle. Näkeekö joku elämän virrat ja elämän virrat virtaavan maassa? Rammat juovat siitä, janoiset kuurot juovat siitä ja janoiset syöpäpotilaat ja sokeat juovat siitä. Ja nyt he paranevat ja he opettelevat kävelemään. Nyt he kävelevät itsenäisesti maassa. Elämän veden virrat pulppuavat maassa. Ja sana on pyhää ja vanhurskasta. Sanoin teille, että meidän täytyy tehdä arviointi. Ymmärsittekö, mitä Herra halusi tehdä? Ehkä ette ole olleet täällä alusta saakka, kun se alkoi, mutta olette liittyneet mukaan. Ja sitten kun liityitte mukaan ja aloitimme, ja kaikki alkoi liikkumaan, ja Herran vierailuita tapahtui. Ja sanomia saarnattiin vasemmalle ja oikealla, evankeliointia. Mutta voimmeko pysähtyä hetkeksi ja arvioida, että mikä oli tämän kaiken alkuperäinen tarkoitus? Mikä oli tämän tarkoitus? Mitä meidän tulisi saavuttaa? Ja kuinka pitkälle olemme saavuttaneet sen? Kerron teille, että jos menette toisiin seurakuntiin ulkona tuolla kysymään tätä, jokaisessa niissä sinun täytyy piirtää risti, X-merkki ja sanoa hetkinen, teidän täytyy muuttaa suuntanne, eikö? Jos se on totta, että tällä suunnalla täällä, tällä matkalla, tässä suunnassa, Isä Jumala itse tulee alas ja vierailee luonanne, niin jatkakaa eteenpäin! Älkää lopettako, kunnes menette sisälle! Jatkakaa eteenpäin! Älkää pysähtykö, ennen kuin olette päässeet sisälle! Vaikka he kutsuvat teitä nimillä vasemmalla ja oikealla, niin te vain jatkatte matkaanne. Kun Herra vierailee, se on väkevää! Roomalaiskirje luku 6 jae 13. Älkääkä antako jäseniänne vääryyden aseiksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläviksi tulleina Jumalalle ja jäsenenne vanhurskauden aseiksi Jumalalle. He sanovat, jos minä menen naimisiin, niin minä menen naimisiin pyhästi ja piste sille. Tai muuten en halua sitä. Mikä tahansa on syntiä, on ulkona. Tämä on voimallista määrätietoisuutta, päättäväisiä ihmisiä, totisia ihmisiä. Nämä ovat ihmisiä, joiden kanssa voit mennä melkoisen matkan eteenpäin. Jeesus on Herra. Ja sitten hän sanoo Luukkaan evankeliumissa luvussa 15, että jos syntinen tekee parannuksen, niin taivas juhlii. Ja sitten teillä on toinen aikakirja, luku 7 jae 14. Jos ihmiset, jotka ovat kutsuttu minun nimeeni, nöyrtyvät ja kääntyvät, onko se totta, että tällä evankeliumilla, tällä palvelustyöllä, tällä seurakunnalla on ollut se vaikutus, että ihmiset ovat nöyrtyneet, kääntyneet pois synnistä ja Jumala on parantanut heidän maansa. Hallelujaa! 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 Joten mennään eteenpäin nyt. Joten haluan tarkastella alkuperäistä seurakunnan suunnitelmaa. Joten meidän täytyy nyt tarkastella muutamaa asiaa tässä, rakkaat ihmiset. Joten on niin paljon sananpaikkoja, joita voisimme käyttää tässä arvioinnissa, eikö? Seurakunnan arvioinnissa, katselmuksessa. Ja totisesti et voi sanoa minulle, että olen pyhä sydämessäni. Et ole ehkä nähnyt sitä, mutta minulla on pyhä sydän. Ei. Teidän täytyy nähdä se. Sinun täytyy nähdä se, tuo pyhyys. Ihmisten täytyy nähdä se pyhyys. Jos se on salattua, niin silloin se ei ole Kristuksen pelastusta. Pelastusta Kristuksessa. Koska hän antoi meille tehtävän mission mennä ulos tuonne ja säteillä sitä, joka tarkoittaa evankeliointia. Muistakaa Matteus 28, jakeet 18-20. Menkää ja tehkää opetuslapsia. Ja opettakaa heille kaikki, mitä olen opettanut teille. Opettakaa heitä olemaan kuuliaisia ja tottelemaan sitä. Joten tämä on hyvin voimallista, mitä tulee seurakunnan kutsuun, jota haluamme käsitellä hieman tässä. Haluan tarkastella alusta alkaen, suoraan alusta saakka, kun Jeesus Kristus aloitti rakentamaan seurakuntaa, Messias, ja hän kuoli seurakunnan puolesta, lunasti seurakunnan. Kun hän aloitti rakentamaan seurakuntaa, synnyttääkseen seurakunnan, tämä on se, mistä haluan aloittaa, sillä nyt olemme nähneet tämän palvelustyön, joka on lanseerattu kalliolle,
mitä se tekee, ne vierailut, kaikki siinä. Mutta voimmeko arvioida nyt tätä hieman syvällisemmin, jotta Vaasta tulee vieläkin tarkempi, määritellen se tarkemmin, kalibrointi, jotta siitä tulee tarkempi, eikö? Koska olet joskus huomannut, että se olisi liikahtanut väärään suuntaan, mutta nyt säädät sitä tiukemmin oikealle paikalleen, joten nyt se on tarkka. Ja sanoin, että olemme nähneet, että vau, suuria asioita tapahtuu täällä. Mutta sanoin, että voimmeko mennä takaisin siihen alkuperäiseen suunnitelmaan, jonka Jeesus toi seurakunnalle. Voimmeko mennä takaisin seurakunnan alkuperäiseen suunnitelmaan, jonka Jeesus Messias asetti. Sillä tiedän, että nyt käsittelemme sitä jälkimmäistä seurakuntaa, myöhempää kirkkautta, myöhempää vierailua. Ja kaikki on niin voimallista. Ja luulenpa, että jatkuvasti nämä vierailut ovat jopa suurempia kuin Raamatussa. Sillä Raamattu sanoi, että ne tulevat olemaan suurempia, mutta ei antanut yksityiskohtia siitä. Ja nyt olette shokissa, sillä yhtäkkiä kun he saarnaavat, niin näet, että toinen profeetoista paljastetaan. Näette tämän? Se on vain niin ihmeellistä. Nämä ovat asioita, jotka on piilotettu sinne sisälle. Mutta sanon, että voisimmeko nyt tarkastella sitä alkuperäistä suunnitelmaa, jonka Kristus Messias antoi. Ja sitten otamme tämän alkuperäisen suunnitelman. Ja sitten otamme tämän päivän seurakunnan, tämän kirkkaan loistelijan seurakunnan. Ja sitten tsekkaamme ja tarkastelemme sitä. Sanon, että se on tärkeää tehdä tämä. Tiedän sen ensimmäisen seurakunnan, mutta tiettyjä asioita sanottiin siitä myöhemmästä seurakunnasta. Voimmeko nyt mennä sinne perusteisiin, jonka hän laski? Minä sanoin, että Jeesus Kristus meni Kesarean alueelle, Sesareaan. Ja tuossa paikassa hän tapasi ihmisiä ja teki hieman töitä. Ja sitten hän kääntyi opetuslastensa puoleen. Ja kun hän kääntyi heidän puoleen, hän kysyi heiltä, mitä ihmiset sanovat, kuka minä olen? Keneksi ihmiset kutsuvat minua? Mitä he sanovat, kuka minä olen? Ja sitten siitä muodostui keskustelu. He sanoivat, sinä olet Elia. Jotkut sanoivat, että olet Jeremia, joka on palannut takaisin. Jotkut sanoivat, että Johannes Kastaja on tullut takaisin. He antoivat näitä vastauksia. Ja sitten hän kääntyi heidän puoleensa ja kysyi, että entäpä te? Mitä te sanotte, kuka minä olen? Sitten Pietari sanoi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Toisin sanoen, sinä olet Messias, Israelin Messias, jota on odotettu. Joten nyt, tämä oli se vastaus. Ja sitten tuosta hetkestä hän sanoi, että tälle kalliolle, tälle kivelle minä rakennan seurakuntani. Joten halusin todella aloittaa tästä. Tästä kivestä kalliosta, julistuksen kivestä. Ymmärrättekö? Hän sanoi ja julisti, että hän rakentaa tälle kivelle, tälle kalliolle seurakuntansa. Mutta nyt katsokaahan tätä. Hän rakentaa sen tuolle kivelle, mutta minä olen enemmän kiinnostunut siitä tosiasiasta, että hän on jo puhunut siitä seurakunnasta, jonka hän tulee perustamaan. Joten kun Jeesus Kristus puhui seurakunnasta, hän puhui seurakunnasta monissa eri konteksteissa, asiayhteyksissä, kotisoluina. Ja tästä syystä alussa sanoin, että kun hän tapasi opetuslapsensa siellä kivellä, niin se näytti aivan kuin kotikokoukselta, eikö? Nyt hän puhui niille muutamille talossa, jopa siellä viimeisellä aterialla, kunnes toin teille sen aspektin ylösnousemuksesta. Mutta tämä on hyvin voimallista, sillä täällä kuulimme, kuinka hän kutsuu seurakuntaa, ja kreikaksi se on eklessia, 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 seurakunta, se alkuperäinen seurakunta. Joten hän puhui seurakunnasta seuraavassa asiayhteydessä. Hän puhui seurakunnasta, katsokaa. Muutaman uskovan kokouksena, seurakunnasta katon alla ja joskus koko Kristuksen ruumiina, eklessia, kreikaksi eklessia. Ja tämä sana, jos tarkastelet sitä sanakirjasta, eklessia, se sana, joka määritteli seurakunnan. Eklessia, katsokaa mitä se sanoo. Se sanoo, antakaahan kun aloitan siitä alkuperäisestä käännöksestä. Poistettu maailmasta ja annettu Jumalalle. Miksi? Sillä tässä määritelmässä, jonka olen sanonut, näette seurakunnan identiteetin, hänen nimensä, hänen tehtävänsä, hänen luonteensa. Uudestaan sanoin, poistettu maailmasta ja annettu Jumalalle. Annettu Jumalalle.
poistettu maailmasta ja annettu Jumalalle. Ja tiedämme, että tämä puhuu niin paljon mistä? Siitä erottautumisesta, mitä seurakunnan tulisi noudattaa nyt. Maailmasta pois. Joten haluan palata takaisin Jeesukseen. Jeesuksen aikaan, kun he viittasivat tähän Ekklesia. Ja yksi käännös sanoo, poistettu maailmasta ja annettu Jumalalle, mutta katsokohan tätä nyt. Ja toinen käännös sanoo, kutsuttu pois maailmasta. Haluan tietää, mitä se tarkoittaa kreikaksi. Kutsuttu pois maailmasta Herralle. Ja toinen käännös sanoo, erotettu maailmasta Herralle, Herraa varten. Tämä on minusta ihmeellistä, koska nyt voin yhdistää kreikan ja heprean. Sillä aikaisemmin olen opettanut teille pyhyydestä, pyhä. Mitä se tarkoittaa hepreaksi? Se jakaa saman juurisanan, joka on erotettu muista, asetettu erilleen muista. Hallelujaa! Joten minä sanon, vain perustuen siihen, kuinka Jeesus rakensi seurakunnan, nollapisteestä. Voimmeko ottaa nyt tämän alkuperäisen suunnitelman, sen alkuperäispiirustuksen, ja sitten vertaamme sitä tämänpäiväiseen? Ja sitten katsomme, menevätkö ne yksi yhteen, ja onko seurakunta erottautunut tänä päivänä? Kyllä, meidän täytyy tehdä arviointia, tai muuten menette väärään suuntaan, toiseen suuntaan, eikö? Meidän täytyy olla varmoja, että menemme siihen alkuperäiseen suuntaan, jonka Herra suunnitteli ja joka on lanseerannut tämän palvelustyön kalliolle kiveen, joka on Herra Jeesus. Sen täytyy olla se sama, sillä se määritelmä sanoo Ekklesia, poistettu maailmasta ja annettu Herralle. Kyllä, jos tästä on kirjoitettu näin, niin sitten sen täytyy näkyä myös sinun elämässäsi. Kyllä. Miksi sinut pitäisi nähdä juomassa jossakin ja sitten sanot, ei, tänään on perjantai ja olen lakimies. Nämä ovat vain asiakkaitani. Me vain vähän jutustelimme. Mutta olet baarissa. Ei, mutta minä join kokista. Ei. Anteeksi, mitä? Ei täällä. Täällä prioriteetit ovat oikein. Minä valitsen ikuisuuden ja sitä ei voi kukaan ottaa minulta pois, tempaista minulta pois. Mutta ei, kun me vain chattailimme ja juttelimme kavereiden kanssa niin kuin teemme perjantaisin ja menemme minne sattuu, yökerhoihin. Ei, sillä hän sanoi Ekklesia. Ekklesia on se nimi, tarkoittaen poistettuna jo maailmasta ja annettu Herralle. Mitä oikein baarissa teet silloin? Halleluja. Kutsuttu pois maailmasta, Ekklesia. Hän kutsui sitä Ekklesia. Ekklesia, hän sanoi, se tarkoittaa poistettu, kutsuttu pois maailmasta, erotettu pois maailmasta ja annettu Jumalalle. Hän sanoi, hepreaksi pyhä jakaa juuri sanan, joka on erotettu muista, erotettu. Tämä tarkoittaa, että hän sanoo pyhä. Hän sanoi, että seurakunta on pyhä. Hallelujaa. Hän sanoi, että se on pyhä. Näettekö hänet pyhyydessä täällä? Joten kun tämä tapahtuu, niin jatketaan tällä pyhyyden tiellä. Sitten olemme matkalla jonnekin. Sillä Herramme Jeesus itse, nollapisteestä alkaen, kutsui sitä Ekklesia. Ekklesia, Ekklesia. Voitteko kuvitella Ekklesia? Hän sanoi, että sitä kutsutaan Ekklesia, tarkoittaen vedetty pois, poistettu maailmasta ja annettu Herralle. Joten hän sanoi Ekklesia. Ja sitten hän sanoi pyhä, erotettu Herralle. Näettekö tämän erottautumisen täällä? Tämä on voimallista. Ja muut kansakunnat tulevat sanomaan teille, että pyydän, älkää menettäkö tätä. Sillä ulkona tuolla jopa seurakunnat, mitä he tekevät perjantaisin, se tulee shokeraamaan teitä. He voivat kokoontua Coca-Colan ja popcornin kanssa katsomaan jalkapallomatsia seurakunnassa. He voivat kokoontua katsomaan elokuvaa. He voivat mennä ulos piknikille, ja jossa pojat tapaavat tyttöjä. Ei. Ja sitten myös homoseksuaalimessut voivat kokoontua. Joten joskus kun kuulet näitä asioita, pyydän pitäkää näistä asioista kiinni, mitä teillä on. Siksi haluan käydä läpi näitä mittapuita, jotta voitte pidellä tästä kiinni ja pitää tästä kiinni tiukasti, mitä teillä on. Sillä jos kuulet kansakuntien itkun heidän sydämessään, Brasiliassa ja Sveitsissä ja Suomessa asiat ovat pahemmin. Ette voi kuvitellakaan ja uskoa tätä. Me palaamme Helsingistä suuresta kokouksesta, Herran kokouksesta,
parantumiskokouksesta. Herra on tehnyt siellä asioita. Hän on itse asiassa kirkastanut ja loistanut kirkkautta hänen palvelijansa ylleen siellä. Ja hän on esitellyt sen toisen profeetan, avannut sokeat silmät ja tehnyt asioita siellä. Kuurot korvat poksahtivat auki ja sitten me ajamme takaisin hotellille ja sitten näet toisen puolen Helsinkiä. Näet valtavan suuren puiston siellä ja näet paljon nuoria siellä puistossa. Pojat ovat poikien kanssa ja tytöt tyttöjen kanssa, homoseksuaaleja, transvestiittejä. Istuskellen siellä yhdessä ja juoden kaljaa. Heitä oli niin paljon, aivan kuin joku kiertue. Sanoin, ei, me olemme juuri tulleet Herran kokouksesta. Ja he ovat täällä tekemässä tällaista. He eivät ole tietoisia, että he ovat vastuullisia Herralle ja Messias on tulossa. Joten siksi teidän täytyy pidellä tästä kiinni huolellisesti. Hyvin huolella, sillä kuulette niiden mittapuiden mainittavan ja heidän juhlivan, ja sitten muut kansakunnat sanovat niin, että oi, minä toivoisin, että tämä tapahtuisi minun maassani. Jopa tämä määrä, jota tänään on täällä koolla täällä kokouksessa, jos tämmöinen määrä tulisi kokoon minun maassani, se olisi riittävä. Ulkona tuolla seurakunta on täysin mudassa ja hulluudessa, joten mennään eteenpäin. Ekklesia on se sana. Ekklesia. Joten nyt Matteus 16, kun aloitamme tämän matkan. Tämä on voimallista. Jos olet vakavissasi, niin pysähdyt ja arvioit, sillä muuten menet vain aallon mukana. Ja et edes tiedä, kuinka se alkoi, mutta nyt ymmärrät, että se oli hyvin juurrutettu ja se tuli tarpeen mukana. Se tarkoittaa, että tätä tulee käsitellä kuin aarretta. Matteus 16, jakeet 13-20. Tämän sananpaikan olen jo lukenut. Ja Matteus 24, jae 3. Sanoin, että kun he istuivat siellä, se näytti aivan kuin kotisolulta. Luukas 22, jae 15. Alussa Jeesus asetti ja aloitti seurakunnan. Lanseerasi seurakunnan. Seurakunnan synty. Ja kun hän lanseerasi seurakunnan, hän kuoli seurakunnan puolesta. Ja hän ylös nousi seurakunnan puolesta, ja hän tuo ylösnousemus elämän seurakuntaan. Ja sitten helluntaina seurakunta syntyi. Pietari nousi ylös ja antoi sen vihkiäispuheen seurakunnalle. Ja sitten Jeesus hänen seurakunnan narratiivissaan, kertomuksessaan, haluan tarkastella enemmän niitä yksityiskohtia, mitä hän sanoi seurakunnan identiteetistä. Halleluja. Uudestaan. Siitä alkuperäisestä suunnitelmasta meidän täytyy nähdä, olemmeko vieläkin mukana siinä. Tämä ekklesia. Kuuleeko joku sen sanan ekklesia? Ekklesia. Kuinka Jeesus määritteli seurakunnan? Johannes 3, jae 3. Kuinka Jeesus määritteli seurakunnan? Joten tässä määritelmässä me vain yksinkertaisesti otamme sen alkuperäissuunnitelman ja sitten otamme tämän päivän seurakunnan. Ja sitten tarkastelemme, oletteko poikenneet vai oletteko vieläkin sillä tiellä. Eikö tämä olekin kaunis asia tehdä? Se auttaa teitä, jotta voitte mennä sisälle. Tämä ei ole vitsailua varten. Ei, te haluatte mennä sisälle Jumalan valtakuntaan. Halleluja. Ekklesia, sillä hän sanoi ekklesia ja ne ihmiset sisällä siellä. Ekklesia tarkoittaa poistettu maailmasta ja annettu Herralle. Herran lunastamat maailmasta, Jeesuksen lunastamat ja annettu Herralle. Johannes 3, jae 3. Katsotaan, mitä hän sanoo ekklesiasta ja ihmisistä sisällä siellä. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti, minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Tämä on toinen paikka, mistä aloittaa, joten minun kysymykseni nyt on tämä. Ekklesia. Tämä on se nimi, ekklesia. Ja hän sanoo, hänen omassa määritelmässään sanalle ekklesia, se tarkoittaa ihmisiä, jotka ovat uudesti syntyneitä, ja he ovat matkalla Jumalan loistelijan kirkkaaseen valtakuntaan, Jeesuksen mukaan, hänen alkuperäisen määritelmänsä mukaan. Joten meidän täytyy tarkastella, olemmeko tuolla tiellä. Hallelujaa. Joten sitten kysymys kuuluu. Siitä saakka, kun tulitte tänne,
ja rakensitte kalliolle ja asetitte kallioperustalle. Kerro minulle, kun katsot elämääsi. Näetkö, että olet uudesti syntynyt, kun katsot elämääsi? Voitko todella nähdä, että olet uudesti syntynyt henkilö? Sanot, minä olen uudesti syntynyt. Toisin sanoen, mitä tarkoittaa olla uudesti syntynyt? Sillä hän sanoi, että ei ihminen voi mennä takaisin äitinsä kohtuun. Mutta kuka tahansa tunnustaa suullaan ja tekee parannuksen synneistään ja tunnustaa, että Jeesus on Herra ja uskoo ja vastaanottaa hänet ja on eklesia poistettu maailmasta. Hän sanoi, että tämä henkilö on uudesti syntynyt ja hän tulee näkemään Jumalan iankaikkisen loistelijan valtakunnan. Todella väkevää. Oletteko erottautuneet maailmasta? Vai onko vieläkin pieniä asioita, jotka häiritsevät teitä siellä toimistoissanne? Vaivaako se sihteeri vieläkin sinua? Joka kerta, kun hän tulee, niin se saa sinut tolaltaan. Sinun sydämesi lyöntitiheys kasvaa. Ai, anteeksi, mitä? Hän sanoi eklesia. Kuulitteko sen sanan eklesia? Tarkoittaa poistettu maailmasta ja annettu Herralle. Nyt erotettu muista. Jopa ne ihmiset siellä toimistossasi tietävät, että tämä henkilö on asetettu erilleen muista, erotettu maailmasta, eklesia. Hän käytti sanaa eklesia. Hän sanoi kutsuttu pois maailmasta ja nyt annettu Herralle. Onko se totta, että tämä nuori tyttö siellä toimistossa vieläkin häiritsee sinua? Joka kerta, kun hän tulee sinun toimistoosi, niin olet aivan tolaltasi ja ihmiset näkevät, että menet tolaltasi. Ei. Kuinka? Sillä hän sanoi eklesia. Eklesia. Se on se nimi, eklesia. Poistettu, vedetty pois maailmasta. Ja hän sanoo, se ei voi enää mukautua maailman saastutukseen. Ei voi! Vaan se tietoisesti ja tarkoituksenmukaisesti kieltäytyy mukautumasta maailman menoon. Ja sitten hän sanoo eklesia. Voimallinen sana, eikö? Todella voimallinen sana. Te olette iloisia, että istutte täällä kuuntelemassa tätä. Tämä on hyvin voimallista, koska kun kuuntelette tätä, niin ymmärrätte sen sydämen tykytyksen. Hän sanoo, että katsokaa, te olette uusi luomus. Jos tuollaiset asiat vieläkin häiritsevät teitä, niin pyydän, tehkää parannus. Ja olkaa uudesti syntyneitä. Pyydän, kääntykää vain pois synnistä. Ja olkaa uudesti syntyneitä. Aika on tulossa loppuunsa. Sanot, olen uudesti syntynyt, mutta työstän sitä. Pyydän, ei! Tulee aika, kun ihmiset piirtävät viivan hiekkaan ja sanovat, tuolle puolelle en enää mene. Halleluja. Hän kutsui sitä eklesia. Väkeviä sanoja, eklesia. Joten, jos menemme eteenpäin, voitte nähdä Johannes 3:3, hänen oman määritelmänsä mukaan. Hän sanoi, jos ei ihminen ole uudesti syntynyt, jos ei seurakunta, mies tai nainen, ole uudesti syntynyt, he eivät voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Mutta kun katsotte seurakuntia ulkona tuolla, näettekö pelastuksen? Näettekö, että he ovat uudesti syntyneitä? Sillä joskus ihmettelet, joskus se sattuu minun katsoa. Ja sanon, että okei, te luette Raamattua sitä samaa, jota minäkin luen. Ja se ohjeistaa teitä, mitä teidän ei tulisi tehdä. Ja silloin ette voi pukeutua noin. Ette voi pukeutua noin ja tulla maailmanlaajuiseen globaaliin TV-lähetykseen ja alkaa saarnaamaan siellä. Ja koko maailma ja myös toiset uskonnot katsovat sitä ohjelmaa ja sanovat, ei. Ette voi tehdä tuollaista. Ei, ette voi tehdä noin. Hän kutsui sitä eklesia. Kuulitteko tämän? Eklesia. Hän sanoi, poistettu maailmasta ja nyt palvelen Herraa. Tämä on väkevää. Mutta muistatteko perustamme? Muistanko minä vielä jälleen kerran teitä siitä? Sillä tämä oli psalmit 127, jae 1. Jos ei Herra huonetta rakenna, niin rakentajat turhaa vaivaa näkevät. Tämä on se, mitä näette maailmanlaajuisesti. Joten teidän täytyy sallia Herran rakentavan hänen huoneensa. Ja hän rakentaa sen kalliopohjalle. Ja se, mikä tämän jälkeen seurasi, oli Matteus 16:18, jonka luen uudestaan täällä. Puhun vielä siitä perustasta ennen kuin jatkan. Minulla on vielä pitkä lista teille. Joten hän sanoo Matteus 16:18. Ja hän sanoi, ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari, ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, ja Tuonelan portit eivät sitä voita.
hän sulki sen pois. Kun hän kutsui sitä Ecclesia, niin hän sulki helvetin portit. Joten on olemassa hieman väärinymmärrystä. Jos seurakunta on menossa helvettiin, tämä ei ole se syy, miksi hän meni ristille. Te tiedätte sen. Hän meni ristille, jotta seurakunta ei koskaan menisi helvettiin. Hän kärsi hirvittävästi elävän Jumalan poika ja vuodatti oman verensä. Hän teki sen, jotta sinä voit mennä iankaikkisuuteen. Joten pyydän ymmärretään tämä asia oikein. Hän meni sinne ja maksoi sen lopullisen hinnan. Vitsinä? Ei! Vaan sen tähden, jotta et menisi koskaan helvettiin. Mutta mennen niiden loistelijan kirkkaiden portaiden kautta. Astellen ylös sinne. Mennen eteenpäin, ilman katsomatta taakseen, kunnes menet sisälle. Hyvin voimallista. Sinua varten. Halleluja. Tämä on se, mitä tämä koko keskustelu käsittelee. Hän sanoo Ecclesia. Ecclesia, voitteko kuvitella? Poistettu maailmasta ja annettu Jumalan palvelukseen nyt. Ei enää ruokaa viholliselle, eikö? Joten se perusta oli psalmit 127 ja 1 ja Matteus 16 ja 18, tarkoittaen, että tuo julistus on se pohja. Ja sitten Matteus 7, jakeet 24-30, jossa sanotaan, kuka tahansa kuulee Jumalan sanat ja on niille kuulijainen, tottelee niitä. Hän on kuin viisas mies, joka rakensi kalliolle. Nämä ovat niitä perustoja, joita laskimme. Ja sitten menimme Danielin kirjaan lukuun 2. Muistatteko sen kiven? Daniel 2, jakeet 34 ja 35. Ja sitten jakeet 44 ja 45, joka antoi sille selityksen. Siellä oli se kivi, joka murskasi paholaisen ja tuhosi paholaisen, ja se tomu nousi ylös. Ja katsokaahan tätä nyt. Nyt Jumalan loistelijan kirkas valtakunta koroitettiin seurakunnassa, joten seurakunnassa tuli se astia. Seurakunnassa tuli se valtakunta. Hallelujaa! Ja sitten hän menee eteenpäin apostolien teot luku 2, jakeet 1-14. Hän puhui siitä, kuinka pyhä henki tuli alas, joten hän rakensi seurakunnan taivaasta, ja sitten hän laski hänet alas. Joten Pietari astui esiin ja puhui heille, herrasmiehet ja Jerusalemin ihmiset, antakaahan kuin sanon sanan. Minulla on jotakin sanottavaa. Annahan kuin valaisen teitä. Tämä, mitä tapahtuu täällä, liittyy Jeesus Kristus Nasaretilaiseen, häneen, jota kohtelitte väärin. Nyt hänet on koroitettu, hän on sekä Herra että Kristus, ja hänen kirkkautensa on kasvanut. Halleluja. Joten tämä on se, miten se perusta luotiin. Joten voimmeko mennä eteenpäin? Joten palataan siihen, mitä Jeesus sanoi seurakunnasta. Jos menette roomalaiskirjeeseen, lukuun 6 jakeet 1-10, emme nyt lue sitä, löydät hänet sanomassa. Voinko lukea sen? Kuinka oikein voimme elää synnissä jälleen? On hyvä lukea näitä asioita. Roomalaiskirje 6 jakeet 1-10, en ehkä lue sitä kokonaan. Hän sanoo, mitä siis sanomme, onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Pois se, me jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä? Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Kristukseen Jeesukseen, olemme hänen kuolemaansa kastetut? Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista, Isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Sillä jos me olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, niin olemme samoin myös yhtäläisessä ylösnousemuksessa. Kun tiedämme sen, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin, niin ettemme enää syntiä palvelisi. Hallelujaa! Hän sanoi, että tämä tässä on nyt Ecclesia. Tämä on Ecclesia. Tämä on seurakunta. Oletteko kuolleet synnille? Nyt tarkastelemme sitä ja arvioimme sitä, kalibroimme sitä, että oletteko te kuolleet synnille? Vai onko vielä jotakin syntiä, joka näyttäytyy ja aina pilaa pelastuksesi ja sitten sotkee pelastuksesi? Silloin se on ongelma, eikö?
sillä nyt Herra on vahvistanut kaikkia ja näette, että kaikki ovat matkalla yhteen suuntaan. On aivan kuin jos jäät jälkeen, niin sanot, että ei, en halua mennä helvettiin yksin. Joten nyt ihmiset haluavat mennä iankaikkisuuteen. Sillä hän sanoi Ekklesia, kuulitteko tämän sanan, tarkoittaen poistettu maailmasta. Ja nyt omistettuna Herralle palvelen Herraa, erotettuna Herralle. Sillä seurakunnasta on nyt tullut se valtakunta, ja hän jatkaa täällä sanoen. Voit lukea eteenpäin ja eteenpäin, mutta hän sanoo, kuollut synnille. Ja hän sanoo, että sinut on haudattu ja ylös nostettu hänen kanssaan siinä kirkkaudessa, joka nosti hänet. Tässä palvelustyössä olette nähneet niin paljon Jumalan kirkkautta, Isä Jumalan itsensä fyysistä kirkkautta ja sen manifestoitumista. Totisesti nähdä se ja mennä helvettiin, se olisi hirvittävyys. Se olisi hyväksikäyttöä, väärinkäyttöä. Joten oletteko kaikki menossa taivaaseen? Mieluummin menette taivaaseen. Kuinka Isä Jumala itse tulee? Laskien alas ne portaat ja anellen teitä. Ikuisuus on tullut koputtaen. Se on tullut anellen. Ja sitten hän tulee Nakurun kokoukseen, Menenkai kakkoseen. Itse! Ja näette sellaisia ihmeitä, joita ei ole koskaan ennen nähty. Edes Raamatussa. Ja sitten jäätte jälkeen. Paholainen tulee kiduttamaan teitä. Te näitte jopa sen Jumalan pilven. Kyllä te näitte sen, eikö? Te näitte Jumalan pilven. Olitte pilven alla. Ja sitten jäitte jälkeen. Minä olin bussissa en nähnyt sitä pilveä, mutta minulle kerrottiin, että te näitte pilven. Sanot näin. Olitte jopa siellä sateen, sen sateen alla. Silloin paholainen tulee kiduttamaan teitä. Jos näette kaiken tämän ja jäätte jälkeen, niin paholainen tulee kiduttamaan teitä. Joten Ekklesia, Efesolaiskirja luku 1, halleluja, jakeet 22 ja 23. Ja kaikki hän on asettanut hänen jalkainsa alle ja antanut hänet kaiken pääksi seurakunnalle, joka on hänen ruumiinsa, hänen täyteytensä, joka kaikki kaikissa täyttää. Tarkoittain, hänestä tuli Kristuksen ruumiin pää, joten Ekklesiasta tulee se ruumis. Ekklesia. Joten jos on olemassa mittakeppi vanhurskaudelle, sitä täytyy käyttää jokaisessa kansakunnassa. Et voi sanoa, että ei, tuo on vain Kenialle, he pukeutuvat tuolla tavoin, tai he palvovat tuolla tavoin. Ei, hän on se ruumiin pää. Hän puhuu tässä koko Kristuksen ruumiille maailmanlaajuisesti. Hän sanoi, että ette pääse pakoon tätä. Teidän täytyy olla pyhät ja vanhurskaat. Pidätte siitä tai ette, eikö? Ekklesia. Tämä on se nimi, Ekklesia. Apostolien teot, luku 16. Apostolien teot, luku 16, jae 31. Hän sanoo. Niin he sanoivat, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut, niin myös sinun perhekuntasi. Tämä on hyvin voimallista. Nyt hän sanoo, että hän toi myös perhekuntien pelastumisen. Joten kun hän puhui Ekklesia, niin hän tarkoitti, että koko perhe on menossa taivaaseen. Kyllä. Joten parempi, että otat tämän ja haet lapsesi mukaan, eikö? Ikuisuuteen. Ja sitten Johannes. Johanneksen evankeliumi luku 15. Johanneksen evankeliumi luku 15. Jakeet 26 ja 27. Johannes 15, annahan kun luen tämän. Mutta kun puolustaja tulee, jonka minä lähetän teille Isän tyköä, totuuden henki, joka lähtee Isän tyköä, niin hän on todistava minusta. Ja te myös todistatte, sillä te olette alusta asti olleet minun kanssani. Tämä tässä on nyt Ekklesia. Ekklesia. He todistavat hänestä, ja pyhä henki on tullut heidän ylleen. Pyhä henki on tullut yllenne, Ekklesia. Matteus 6 ja 19 eteenpäin, hän sanoo, älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle, missä koi ja ruoste raiskaa ja missä varkaat murtautuvat sisään ja varastavat, vaan kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen, missä ei koi eikä ruoste raiskaa ja missä eivät varkaat murtaudu sisään eivätkä varasta. Sillä missä sinun aarteesi on, siellä on myös sinun sydämesi.
Ecclesia, hän sanoi Ecclesia, tämä on se sana, mitä hän ja nimi, mitä hän käytti, tämä on Ecclesia. Ymmärsittekö sen sanan Ecclesia? Hän sanoo, että seurakunta ei kokoa aarteita tähän maailmaan. Olemme juuri nostaneet esille tämän maailman väliaikaisuuden. Minä luin saarnaajien kirjasta, luku 9, jae 3, siitä hulluudesta, joka saa heidät etsimään pahuutta ja jumalattomuutta, ja sitten he päätyvät helvettiin. Ja sitten luin saarnaajien kirjasta luvusta 3, jakeen 11, joka selitti sen, että kenelläkään teistä ei voi olla mitään tekosyytä, sillä hän on asettanut sen tietoisuuden kaiken tästä väliaikaisuudesta, ja sen tosi asian, kun iankaikkisuus tulee, ja sitä ikuisuutta väläytellään teille, niin teillä on kapasiteettia ottaa sitä kiinni ja mennä. Hän antoi jokaiselle sen implantin, ymmärryksen iankaikkisuudesta, että kun se näytetään heille, niin he ottavat sen ja menevät. Heillä on kapasiteettia ottaa se. Tämä on voimallista. Tämä on hyvä Jumala. Hyvä Jumala. Hän on hyvä Jumala. Tämä on laupias Jumala, että hän on asettanut heihin tietoisuuden ikuisuudesta. Hän sanoo, että hän loi sydämen. Hän loi sydämen. Mutta hän, joka loi sydämen, sanoo, minä sallin asioiden täyttää maailman, mutta jätin tietyn tilan, mitä mikään tässä maailmassa ei tule tyydyttämään kuin ikuisuus. Joten kun ikuisuus näytetään, sanot, en tiedä mitä söisin, kun syön niin tunnen nälkää. Joten juokset edes takaisin ja ihmettelet, miksi sinulla ei ole rauhaa. Ja sitten kerron teille, että minä tiedän syyn sille. Tuossa sydämessä on tila, paikka, jonka ainoastaan iankaikkisuus voi täyttää. Voinko sanoa tämän paremmin? Tuossa sydämessä on tila, paikka, jonka ainoastaan Jumalan pyhyys voi täyttää. Ainoastaan Jumalan pyhyys voi täyttää sen täysin. Joten kertokaa minulle, kuinka että sitten pidät pyhyydestä. Se on vitsi, eikö? Ja sama luoja on luonut teidät kaikki. Ja sitten hän sanoo Ecclesia. Ecclesia, tämä on Ecclesia. Ymmärsittekö sen sanan Ecclesia? Absoluuttisen upeaa ja kaunista, kaunis sana, poistettu maailmasta ja annettu Jumalalle, nyt palvelen häntä, ei enää paholaisen ruokaa. Joten hän sanoo Ecclesia. Joten hän sanoi, ei enää aarteiden keräämistä tähän maailmaan. Mutta sen sijaan keräten aarteita minne? Taivaaseen. Taivaaseen ja taivaaseen päivittäin. Toisin sanoen kysyt itseltäsi, mitä voisin vielä tehdä enemmän? Tästä lähtien iankaikkisuuttani varten sisälle menoa varten taivaaseen ikuisuuteen. Puhun siitä, kun menette toimistoon, työpaikallenne, ja sitten istut sinne työpöytäsi eteen ja sanot, okei, nyt työpäivä on alkanut. Mitä voin tehdä täällä tänään kirkastaakseni Herraa? Mitä voisin tehdä tänään iankaikkisuuteni eteen? Ecclesia, heidät on poistettu maailmasta. Kuinka kaunista vetää heidät pois, eikö? Kuinka upea nimi onkaan Ecclesia? Sitä kutsutaan Ecclesia. Kaunis nimi ja määritelmä, sillä hän sanoo, erotettu muista, erotettu maailmasta. Myös meidän Jumalamme on erotettu muusta, Ecclesia. Ja sitten hän sanoo, Matteus 28, rakkaat ihmiset, Matteus 28. Matteus 28, jae 16, hän sanoo, ja ne 11 opetuslasta vaelsivat Galileaan sille vuorelle, jonne Jeesus oli käskenyt heidän nimennä. Ja kun he näkivät hänet, niin he kumartaen palvoivat ja rukoilivat häntä. Tämä on Ecclesia. He kumartuivat hänen jalkojensa juurelle ja palvoivat ja rukoilivat häntä. Tämä on Ecclesia. Ecclesia. Ja sitten hän menee eteenpäin sanoen, ja he rukoilivat häntä, mutta muutamat epäilivät. Ja Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille ja sanoi, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Joten nyt kuunnelkaa Ecclesia. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamalla heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt, teidän pitää.
Ja sitten hän sanoi Ecclesia. Hän kutsui sitä Ecclesia. Tämä on hän. Ymmärsittekö minua? Hän on ulkona tuolla, mutta antakaa hon kun pysähdyn tähän hetkiseksi. Tekeekö tämä seurakunta näin? Joka sunnuntai ja joka päivä kiertueita. Kastain ihmisiä joka puolella. Muiden kansakuntien täytyy oppia tästä. Hallelujaa, tämä on upeaa. Joka päivä on kiertueita, evankeliointimissioita, ja he lähettävät ohjelmansa radioon. Yliopisto-opiskelijat ovat ulkona traktaattien kanssa. He jakavat traktaatteja. Erotettu muista, poistettu maailmasta, ja nyt antaen itsensä Jumalalle, alistuen Jumalalle palvellen häntä. Tämä on hyvin shokeraavaa, rakkaat ihmiset. Joten tämä on kaunis narratiivi. Nähdään, mitä herätys on tehnyt täällä. Tämä on se, miten tsekkaat tämän. Tätä kutsutaan Ecclesia, Ecclesia. Erotettu maailmasta ja nyt kutsuttu Herralle palvelen Jumalaa. Ecclesia, Jeesus kutsui sitä Ecclesia. Kuulitteko tämän? Erotettu maailmasta, Ecclesia. Oletteko kuulleet tämän sanan, Ecclesia? Kuinka kaunis sana. Niin paljon tapahtuu. Ja voitte lukea enemmän ja enemmän. Voitte lukea Apostolien teot luvun 1, jakeet 1-15. Apostolien teot luku 2, Pyhän Hengen laskeutuminen. Mutta nyt haluan lukea Markus 14:30. Ecclesia. Markus 14:30. Hän sanoo seuraavaa, Markus 14:30. Jeesus sanoi hänelle, totisesti, minä sanon sinulle, tänään, tänä yönä, ennen kuin kukko kahdesti laulaa, sinä kolmesti minut kiellät. Ja sitten jakeessa 50 hän sanoo, niin he kaikki jättivät hänet ja pakenivat. Joten se, mitä tapahtui, on tämä. Katsokaahan tätä nyt. Halusin puhua siitä, milloin hän aloitti tämän. He hylkäsivät hänet. Kuulitteko minua? He tekivät mitä? He hylkäsivät hänet, jättivät hänet. Tiedättehän, se oli paha. Jopa profetia sanoi, että ihmiset tulisivat juoksemaan pois hänen luotaan. Se oli todella paha. Se profetia sanoi, että hänet hyljättäisiin, eikö? Ja sitten totisesti hänet hylättiin, eikö? Ja Messiaan ystävät olisivat kaukana siellä kukkulalla, vuorella, katsellen. Näettekö tämän? Ja sitten katsokaahan tätä nyt. Kun hän tulee, kun hän on nyt tullut takaisin, hän on tullut takaisin, hän tulee. Ja hän seisoi tällä tavoin siellä rannalla. Hei tyypit, saatteko paljon saalista? Saatteko paljon kalaa? He menivät takaisin ammatteihinsa. Kyllä. Saitteko paljon saalista? Ja heille ei ollut mitään. Katsokaahan tätä nyt. Muistatteko aivan samalla tavalla Maria? Hän sanoi, no niin, laittakaa nyt ne verkot oikealle puolellenne. Oi, tämä on Herra! Mutta kaiken tämän kauneus on se, kun hän toi ylösnousemuselämän. Ja sitten hän aloitti seurakunnan. Se oli täydellinen ylösnousemus voimassa. Ja sitten hän voimaannutti seurakunnan Pyhällä Hengellä. Nyt hän pystyi astumaan ulos rohkeasti, puhuen niitä sanoja, voittaen ihmisiä, ja seurakunta alkoi. Mutta haluan vain mainita yhden asian. Siitä saakka hylkääminen, hylkiminen pitäisi olla osa sinua. Sen täytyy tapahtua, Ecclesia. Joskus sen takia, miten pukeudut, tai joskus sen takia, mihin uskot, et tee kompromisseja. He tulevat sinua vastaan. Näettekö tämän? Jopa työpaikoillanne, jopa sukulaiset tai vain perheen jäsenet. Näettekö tämän? He tulevat vastustamaan sinua, kääntymään sinua vastaan. Se on ihan ihmeellistä, käsittämätöntä, että jopa perhe voi kääntyä sinua vastaan. Sen tähden, että palvot oikein. Joskus ihmettelet, että tässä ei ole mitään järkeä, Ecclesia. Se hylkiminen, hylkääminen, jonka sinun täytyy mennä läpi. Ja voit lukea sanan paikkoja, jotka puhuvat kärsimyksen miehestä, kipujen tuttavasta. On sanan paikkoja, joissa hän sanoi, että hän todistaa maailmaa vastaan, joten maailma haluaa tappaa hänet. Toisin sanoen, maailma taistelee häntä vastaan. Mutta myös te, ennen kuin edes saarnaatte, vain se, miten pukeudutte, miten ylistätte, miten palvotte, miten elätte elämäänne, on toisten ihmisten mielestä vastenmielistä ja inhottavaa.
joten yksin tämä voi saada heidät kääntymään sinua vastaan, mutta teidän täytyy nähdä se tosi asia, että hän toi iankaikkisen elämän teille, Ekklesia. Joten ikuisuus on tärkeämpää kuin nämä pienet koettelemukset täällä ja kaikki tämä, eikö? Joten vaikka juhlitte Ekklesiasta, niin muistakaa ne vainot. Nyt te näette myös, kun Pyhä Henki tulee, nyt Ekklesia saa rohkeuden. Joten odotan, että liikutte suuressa rohkeudessa, eikö? Kyllä, sillä kerroin teille aikaisemmin, että Jumalan pilven vierailun ilmestys on se, että hän tulee paljastamaan itsensä. Hän, jonka iankaikkisuuteen olette matkalla, hän tulee paljastamaan tiettyjä aspekteja, tiettyjä ominaisuuspiirteitä teille. Jumala tulee luoksenne, Jumalan fyysinen manifestaatio, se pilvi, tulee luoksenne. Ja yksi niistä on se, että se pystyy myös kertomaan teille, että ei ole toista Jumalaa kuin hän. Ja toinen asia, jonka sanoin, että lääkärit eivät voi laittaa rokotusta rampaan jalkaan, jotta ne voisivat nousta kävelemään. Mutta kun Herran palvelija kävelee kokoukseen tällä tavoin, niin yhdellä henkäyksellä rammat heikot jalat vahvistuvat. Tarkoittaen, että hän on voimallisin Jumala ikinä, ei ole toista Jumalaa. Joten jos se suurin ja valtavin voima ikinä, joka on ikinä ollut olemassa, on sinun puolellasi, mitä oikein silloin pelkäisit? Kyllä. Mitä oikein silloin pelkäisit? Hän sanoi Ekklesia, apostolien teot 2 ja 41, ja monta uskovaa lisättiin heihin. Näette tämän. Tämä on hyvin voimallista. Seurakunta. Ilmestyskirja luku 7 ja 9. Hallelujaa. Tämän jälkeen minä näin, ja katso, oli suuri joukko, jota ei kukaan voinut laskea, kaikista kansanheimoista ja sukukunnista ja kansoista ja kielistä. Ja ne seisoivat valtaistuimen edessä ja karitsan edessä puettuina pitkiin valkeihin vaatteisiin, ja heillä oli palmut käsissään. Ja he huusivat suurella äänellä sanoen, pelastus tulee meidän Jumalaltamme, joka valtaistuimella istuu, ja karitsalta. Tämä on Ekklesia. Tämä on suuri joukko. Aiotteko alkaa hommiin, töihin? Aloittakaa työt. Alkakaa tekemään työtä. 1. tessalonikalaiskirje, luku 4, jakeet 16-17. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänen ja Jumalan pasuunan kuuluessa, ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa, jotka olemme jääneet tänne, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Niin lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Voinko selittää tämän nyt? Kristuksen seurakunta, perustuen Herran määritelmään, numero 1, näette, että he odottavat Herraa. Mitä tahansa he tekevätkään, he odottavat Herran paluuta, Herran tulemusta. Joten todella teidän toimistoissanne, työpaikoillanne, kodeissanne, taloissanne, minne tahansa menettekin, sinne tänne, kun tulette ja menette, niin yksi asia, minkä ympärillä teidän elämänne pitäisi pyöriä, on Messian tulemus, ne loistelijan kirkkaat portaat. Koska ette halua sivuuttaa sitä, pitäkää huolta, että menette sisälle. Yhdessä asiassa teidän täytyy vain olla menestyksekkäät, mennä sisälle, sisälle menossa, siinä se on. Ja sitten hän sanoo tässä hyvin voimallisesti, kun hän kuvailee sitä, kuinka hän tulee ottamaan seurakunnan. Ja se on todella upea ja kaunis tapa, miten hän kuvailee Ekklesiasta seurakuntaa. Nyt hän kuvailee hänen seurakuntaansa, jotka sisällyttävät kuolleet ja elävät. Ja sitten hän kuvailee, että he odottavat häntä, ja hän tulee alas hakemaan heidät. Joten ymmärsittekö te sen, että he ovat irrottautuneet maailmasta? He ovat irrottautuneet maailmasta, kyllä, erottautuneet maailmasta. He odottavat Jumalan valtakuntaa. Näettekö itsenne tässä? Odotatteko joka päivä Herran tulemusta? Efesolaiskirja luku 5 ja 27 hän sanoo, saadakseen asetetuksi eteensä kirkastettuna seurakunnan, jossa ei olisi tahraa eikä ryppyä,
eikä mitään muuta sellaista, vaan joka olisi pyhä ja nuhteeton. Ymmärsittekö, mikä on seurakunta? Minä vain puhun Kristuksen määritelmästä seurakunnalle, kuinka hän määrittelee seurakunnan. Ilmestyskirja luku 19 jae 7. Kuinka hän määrittelee seurakunnan? Hän sanoo, jakeet 7 ja 8. Iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Ja hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen. Se liina on pyhien vanhurskautus, pyhien vanhurskaat teot. Kuuliko joku minua tässä? Tämä on nyt se seurakunta. Ja nyt luen ilmestyskirjan, luvun 21, jae 3. Hän sanoo, ja minä kuulin suuren äänen valtaistuimelta sanovan, katso, Jumalan maja ihmisten keskellä, ja hän on asuva heidän keskellänsä, ja he ovat hänen kansansa, ja Jumala itse on oleva heidän kanssaan, heidän Jumalansa. Ja hän on pyyhkivä pois kaikki kyyneleet heidän silmistänsä. Hän on yhteydessä heidän kanssaan, hän siunaa heitä, hän kunnioittaa heitä. Ja he palvovat ja ylistävät häntä iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Hallelujaa! Tämä on seurakunta. Tämä on Kristuksen seurakunta. Halusin vain, että reflektoitte itseänne perustuen näihin esimerkkeihin täällä. Hallelujaa!